tänään mä annan 5 vinkkiä aamurutiiniin, ja nämä 5 vinkkiä kannattaa kuunnella loppuun tää, koska tämän jälkeen kun sä oot kuunnellut tätä jaksoa, niin sä tiedät jo, että mitä sun pitää tehdä aamulla, jotta sä oot voittaja, jotta sul menee koko päivä hyvin, jotta sä aloitat sen aamun ihan voittajana. Mä oon noudattanut tätä aamurutiinia nyt noin pari vuotta. Oon tehnyt välillä jotain muutoksia tähän, mutta tämä on kuitenkin pysynyt stabiilina, ja se on pysynyt stabiilina sen takia, koska se vaan toimii. Ja se toimii näiden 5 jutun takia. Ensimmäinen juttu on herätys, totta kai. Se on tosi tärkeää, että sä herät täysin samaan aikaan, kuin mitä sä joka arkipäivä herät. Tää ei nyt viikonloppuisin varmaan päde, ellei sulla on viikonloppuisin myöskin työpäivä, niin sit noudatat tätä samaa aamurutiinia, mutta pääosin just silloin, kun sulla on se työpäivä. Eli herät samaan aikaan joka työpäivä. Mä herään itse kello 7.30, kesäsin se on vähän mennyt eteenpäin, mutta talvisin se on 7.15, välillä 7. Ja se on ihan ok, jos siinä on 30 minuutin muutosta, variaatiota. Se on ihan ok, mutta ei voi olla yli tunnin, että sä yksi päivä heräät 8, 9, toinen päivä 7. Se ei ole vaan hyvä sun circadian rhythmille. Andrew Huberman on puhunut näistä. Tästä on tehty tieteellisiä tutkimuksia. Se on tosi tärkeää, että sä herät samaan aikaan, sä meet nukkuu samaan aikaan ja sä herät samaan aikaan. Ja myöskin se on tärkeää, että sä saat öisin sitä pimeyttä, että et nuku liian valoisessa ympäristössä. Ja myöskin tärkeää, että sä saat aamulla sitä valoa, auringon valoa spesifisesti. Jolloin mennään siihen toiseen kohtaan, eli nyt kaikki virkistäytymiset ja vastaavat hampaiden pesut, vesan käymiset ja vastaavat on hoidettu, niin sitten mä kävelen salille. Syy, miksi mä treenaan aamulla, on, että mä saan vireyttä mun koko työpäivään, mä pystyn keskittyä paremmin asioihin, mä oon paljon luovempi. Tää on non-negotiable, tästä ei pysty neuvottelemaan. Mä käyn aamuisin salilla. Mulla on energiaa ja se auttaa mua koko päivän. Ja mä suosittelen sullekin, että käyt aamuisin salilla. Ja se hyvä juttu siinä, kun sä meet siihen saliin, sä kävelet, on se kävely. Sä kävelet auringonvalossa, sä saat sitä auringonvaloa, sä saat kaikki auringon hyödyt heti aamusta. Se on tosi tärkeää sulle. D-vitamiinit, red light, ihan mitä tahansa hyödyllisiä valoja siitä auringosta saa. Mä en nyt tarkoita, että tuijota sitä aurinkoa. Mä vaan tarkoitan, että kävelet auringossa, vaikka olisikin pilvistä, niin se kävelykin virkistää sua. Sä voit nyt yhdistää tää siihen saliin, että sä kävelet sinne saliin. Mä tykkään mennä saliin tyhjään mahaan. Mulla on tyhjä maha. Mä syön vasta lounaalla, tai itse asiassa vasta salin jälkeen on post-workout. Se on eka kerta, kun mä syön jotain. Se toimii mulle. Toki sä voit lisätä jotain aamiasta tähän, jos sä tykkäät aamupalasta, mutta mun omasta näkemyksestä aamupala ei tarvi. Aamupala ei ole päivän tärkein ateria, ei todellakaan ole. Päivän tärkein ateria on joko heti se lounassalin jälkeen, tai sitten se iltapala tai illallinen perheen kanssa. Aamupala ei ole päivän tärkein ateria. Niin nyt sä meet salille, se on tärkeää, että sä oot puoli tuntia, sä voit olla tunninkin, jos sulla on enemmän aikaa, jos sulla on jotain työpäiväajat ei jousta, niin sit sä voit olla vähemmän, jopa se puoli tuntia riittää, koska sä oot saanut myöskin sitä kävelyssä sitä hieman matalan tason aerobista liikuntaa. Niin jopa se puoli tuntia riittää, 45 minuuttia on parempi, tunti on vielä parempi. Niin sit salin jälkeen on
takaisin kävely, taas lisää aurinkoa, tai jos on pilvistä, niin epäsuoraa aurinkoa, niin se on tosi hyvä keholle ja mielelle, ja se virkistää. Niin sitten sen jälkeen on päivän ensimmäinen ateria, mikä on se post-workout juoma, eli palautusjuoma. Ja tähän mä oon nyt lisään kaikkea, mutta tärkein on se proteiini totta kai, mutta sen lisäksi voi olla jotain maltoa tai jotain muuta sokeripitoista. Ei ole pakko, mä tiedän, että monet ei tykkää lisätä suoraan hiilareita, mutta mä itse tykkään, koska tää on se hetki, jolloin se, että sä saat sen verensokeripiikin, niin se auttaa, koska sit se vie niitä ravinteita lihaksiin paljon nopeammin. Mutta ei ole pakko, kyllä siitä on myöskin tutkimuksia tehty, että myöskin ilman hiilareita heti kuntosalitreenin jälkeen pärjää. Ja sitten sen jälkeen on se suihku, ja suihku ihan normaalisti, ja tämäkin on vaan optional, eli ei ole pakko tehdä, mä itse tykkään tehdä. Mä tiedän, että tämä ei nyt ole sama kuin kylmäallasterapia tai vastaava, että tämä nyt ei ole yhtä vahvaa. Mä tiedän, että siitä on hyödyllisiä tutkimuksia tehty. Siitä on tehty, että kuinka hyödyllistä se on kylmäallasterapia, että sä menet kylmään jääaltaaseen, istut siinä hetken, mutta mä tykkään tässä suihkun lopussa mennä 20 sekuntia täysin kylmään veteen, eli 10 sekuntia, tauko 10 sekuntia. Tää on vaan mulle optimaalisinta. Mä huomaan, että mä virkistäydyn paremmin tällä. Toki tää ei nyt ole tarpeeksi, jotta saa ne kaikki hyödyt siitä kylmäallasterapiasta, mutta tää on silti ihan hyvä mulle, ja sä voit kokeilla sun oman tyyppistä kylmäsuihkuterapiaa tai vastaavaa, tai sitten ei tarvi, että tää on ihan up to you, ihan optional. Mutta se, mikä on erittäin tärkeää, on tämä viimeinen pointti, mikä on, että sun pitää suunnitella sun päivä. Sun pitää tehdä sen päivän aikana myöskin hyödyllisiä juttuja. Sä voit joko suunnitella aikaisemmin, mitä sä tulet tekemään huomenna, mutta mä oon huomannut, että jos sä suunnittelet jo heti ennen kuin sä aloitat sen työpäivän, niin sä listaat vaan asiat. Mun pitää saada nämä asiat tehtyä. Mä teen nämä asiat valmiiksi. Niin se on tosi tärkeää, koska sit sä et tee turhia juttuja. Kyllä sä tuut todennäköisesti vastaan turhiin viesteihin ja teet turhia juttuja, mutta sun fokus on sit näissä 3 tai 4 tai ihan monta tahansa asiaa sulla on siellä listalla, niin sun fokus on niissä. Ja tästä on myös se hyöty, että vaikka sä et saa kaikkia näitä tehtyä, vaikka sä saat varmaan puolet näistä tehtyä, sulla on silti sen työpäivän päätteeksi, sulla on se dopamiini on korkealla, koska sä oot saanut aikaiseksi jotain. Ei ole vaan sitä, että sä et ole saanut aikaiseksi, vaan sulla oli listalla juttu, sä sait sitä tehtyä, sit sulla on hyvä fiilis koko työpäivästä. Vaikka sä et saanut osan jutuista tehtyä, ne merkitsee, että mitä sä sait tehtyä. Tässä oli aamurutiinista se 5 tärkeintä pointtia, sitten tässä oli 6 oli bonuksena. Ja tämä on mulle toiminut, sä voit implementoida joko näitä kaikkia tai sitten modifioida itse. Ja yksi juttu mä unohdin mainita oli se, että sit kun sä oot kävelemässä, niin sit älä kuuntele mitään musiikki- tai podcastia siinä aamulla, mutta salilla ja paluumatkalla voit tehdä sen mieluummin podcastia, koska se auttaa sua kehittyä, mutta sitten kun sä kävelet sinne salille, ota aika itsellesi ja ota aika sille, että sä oot kiitollinen. Sä oot kiitollinen aamusta, sä oot kiitollinen siitä, että sulla on tää life. Ihan sama mikä uskonvakaumus sulla on ja vastaava, on vaan kiitollinen, että sä nyt kävelet tässä maan päällä, ja sekin vie
tosi pitkälle, olla kiitollinen. Ja se oli tosi tärkeä pointti tuohon toiseen liittyen, että sit kun sä oot kävelemässä ja jos sulla on metsäreitti, koita etsiä metsäreitti, koita etsiä semmonen, missä sä oot keskellä luontoa, etkä vaan keskellä vilisevää, vilkasta kaupunkia. Ota se reitti, joka menee puiston läpi, vaikka se on ehkä hieman pidempi, silti se on paljon hyödyllisempi, auttaa paljon enemmän mielen hyvinvointiin. Tässä oli tämänpäiväinen jakso. Laita seurantaa, mistä tahansa kuuntelet tätä ja ensi kertaa.